Toivo, mitä sä teet? Mitä sä teet? Mä tarvin kahvia. Nois. Ja taas mennään. Mitä sä teet? Hän yrittää saada tätä valojuttu. Toivo! Ei! En tiedä miten muut tekee, mutta mulla on tää kikka. Että mä saan tyhjennettyä tiskikoneen. Huomenta vaan kansalaiset, nyt eletään tiistaita. Toivolla on tällä viikolla syntymäpäivä, hän täyttää vuoden ja meillä on pienimuotoiset lähipiirille ja sukulaisille järjestettävät syntymäpäiväjuhlat. Väkeä ei tule mitenkään älyttömästi, kaikki ei pääse edes paikalle. Ja nyt olisi tehtävänimikkeenä suunnitella, mitä siellä sitten tarjoillaan. No mä oon ajatellut nyt, että me tehdään kaikki itse. Ja mä tossa mietin, että mä voisin tehdä, mulle tosin kyllä vuokaa siihen olemassa, mutta mä voisin tehdä tiikerikakun, se on hyvä. Sitten korvapuusteja itse, pari suolasta piirakkaa, ehkä karjalan piirakoita, ja sitten tuorejuustokakku tai täytekakku jompikumpi. Ja pikkuleipiä, eli siis keksejä. Niin veikkaan, että siinä voisi olla aika hyvä setti. Ja kun tekee ne kaikki itse, niin tulee edullisemmaksi, kun hankkia sitten valmiina niitä. Tämmöisellä suunnitelmalla ollaan nyt tässä itinimässä. Saako niitä lehtiä ottaa hyllyltä? Saako? Niin ei saa. Kivahan niitä on sieltä repiä alas. Ne on mainoksia, Toivo. Mainoslehtisiä. Oh jee, yeah. Toivo nukkuu about tunnin mun sylissäni tossa sohvalla. Hän ei suostunut nukkumaan rattaissa, missä hän yleensä nukkuu siis päiväunet. Apua, mun tukka ihan kuin vahaa siis tukassa ja nyt on ihan pystyssä. Niin tota, hän ei suostunut nukkumaan rattaissa. Mun oli tarkoitus tyhjentää toi oma vaatekaappi ja järjestellä vaatteet uusiksi, mutta tässä meni nyt sitten tämä paikka ja aika. Kyllä. Mä kattelin uutisia ja selailin puhelin Jean samalla, kun tää yksi kekkeruussi nukku. Niin, sä nukuit äitiin sylissä päikkärit. Enkä mä saanut tehtyä mitään. En mä saanut tehtyä mitään. Joko jännittää tulevat synttärit? Jännittääkö toi vai? Ei jännitä vai? Okay. En kommentoi. Mun maha murisee jo. Ei ole mitään ihanampaa kuin se, että on eiliseltä jäänyt ruoka, että mä saan sit lounaan. Niko teki tommoista porsaan filee. Pötkylää sitä edullista, teki itse kastikkeen ja sitten on uunissa paahdettua pataattia, se on ihan lempparia. Mä vedän nyt tän ja sit jatkuu hommelit ton kauhukakaran kanssa. Missä meet? Aha, äiti syö nyt. Toivo! Oh my god! Joo.
Mä syön nyt pikaisesti ruuan. Ei mennä sinne. No niin, viedäs nää olkkarin nää laatikot. Tule. Mennään. Tsetse. Sä oot vähän niinku koira. Tsetse. Ai. Tänne laittaa leluja kuule. Joo, tänne laittaa leluja. Niin. Eli homman nimi on se, että mä ostin eilen tosiaan Tokmannilta 2 tämmöstä koria toivon leluja varten. Ja tohon on tulossa semmonen valkoinen Ikean hylly, minkä mä löysin vaihtoringistä. Ja noi lelulaatikot tulee sitten siihen hyllyn alapuolelle. Ja tosta sohvapöydästä varmaan hankkiudutaan eroon, se nyt ei oikein aja asiaansa. Niin jää sitten tilaa tähän. Tai sitten mä hommaan jonkun semmosen pienemmän sohvapöydän tohon. Semmosen, mikä ei vie niin paljon tilaa. Sinne laitetaan. Hyvä. Ja. Sinne laitetaan. Joo. Aina puuttuu jotain. Mä muistan ostaa kaupassa toissa päivänä puuroriisiä, mitä tarvitaan kaalipataan. Mutta onneksi Likka lähti hakemaan kaalipataa. Mut mitä sanoit, että miten meni sun mielestä tää ruualla, että miten meni? Oliko se vähän haasteellinen? Mä annoin toivollekin nyt vähän kaalipattaa. Katsotaan millaiset pattavaivat tulee. Tämä päivä on ollut semmoista hulinaa ton jätken kanssa, että niin. Ei mulla kyllä oikein edes sanoja siinä. Kuka kutittelee? Kuka kutittelee ja jalkaa? Kuka kutittelee? Nyt on siis banaanimustikkapirtelön aika, kun meillä on tuo tommonen luomubanaaniterttu. Ja ne alkaa mennä vanhaksi pikkuhiljaa, niin mä ajattelin heittää tommosen kasan pirtelökoneeseen. Loput mustikat sinne. Taiva, älä mene sinne, ettei jää sun. Mm-hmm.
Mä teen Toivolle noit vauvanpuuro, banaani, kananmuna, pannareita. Huomiselle välipalalle ja sitten nyt, että hän saa vähän sormiruokailla ja maistella. Tässä on Toivon hieno leikki, kun hän painaa tota nokkamukin päätä tuohon pöytään vasten. Sieltä valuu vettä pöydälle ja sitten se voi vähän plätkyttää. Se onkin kiva leikki. On. Tosi kiva. Aha, lähti taas vähän lapasesta. Mutta mä lopetan kuvaamisen nyt tähän. Me ollaan menossa suihkuun ja Toivo kylpyyn. Ja siitä jatketaan iltatoimiin ja mennään maate. Ja yöunille sitten tossa vähän ennen 9, kello on nyt 8. Iltapuurot on syöty ja Toivo söi yhteensä 3 pannukakkua. Ne oli tosi mieluisia hänelle. Mutta kiitos kun katsoit tän arki-vlogi, mikäli jää My Day-videon. Toivottavasti tuut katsomaan myöskin seuraavan videon ja käyt katsomassa mun aikaisempia videoita. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa viikonjatkoa kaikille. Morjes!